Moi kaikki FutuCastin kuuntelijat ja katsojat, tervetuloa FutuCastiin täältä Köpiksestä. Mitä kuuluu Helsinkiin, Vilja? Hyvää kuuluu, ei mitään lisää jaksoja, vaan tuutista ulos. Hieno teepaita, Missä sä oot saanut Näitä saa... ei saa kuulua, ei niin, niitä ei saa mistään <laughs> vielä. Joskus ehkä saa jostain, Mut kiitos, Mä, mäkin olen aika tähän. <laughs> Tässä jaksossa meillä on vieraana Orna Ben Lulu. Tervetuloa Orna. Kiitos, kiitos kutsusta. Kiva, että sä pääsit tänne. Tota, mä oon seurannut, öö, no hien ekaksi, koska mähän tiedän kuka sä oot, mutta kuuntelijat ei välttämättä vielä tiedä, ellei he ole tutustunut öö, esimerkiksi RARE-mediaan tai suhun henkilökohtaisesti jotain jonkun somen kautta tai jotain. Niin, Haluaisitko mm. antaa pienen intron siitä, että kuka, kuka sä oot ja mitä sä teet? Joo, äh, no, mä oon tosiaan Orna ben Lulu. Mä toimin tällä hetkellä äh, RARE-median päätoimittajana. Mä oon taustaltani journalisti ja kuvajournalisti. Ja tehnyt kohta kymmenen vuotta media-alaa. Joo, Rare Media, me ollaan toimittu yrityksenä nyt päälle vuosi. Öm, me ollaan tämmöinen uuden sukupolven mediatalo, joka tuottaa sisältöjä somekanaviin ö, kestävän kehityksen tavoitteista inspiroituneina. 2019 voitettiin Helsingin Sanomain säätiön uutisraiva- ja kilpailu saatiin sieltä semmoinen neljännesmiljoona rahoitusta ja nyt kahden vuoden ajan ollaan tai vielä äh, tämän vuoden loppuun ollaan tota, tehdään, tehdään sillä rahoituksella, mutta, mutta tehdään myös yritystoimintaa ja ideana on se, että, että yritystoiminta tietysti jatkuu äh, vielä rahoituksen päätyttyäkin. Tämä on jännä. Mun mielestä laittaa pieni nappi tohon ja ehkä palata siihen aiheeseen myöhemmin just tää että miten uutta mediataloa, mekin vähän pyöritetään pientä mediaa tässä ja yritetään tehdä journalismia mahdollisimman ö, niinku, hyvin periaattein. Ja, ja jossain vaiheessa se kaupallisuus tulee elinehtona siihen mukaan, niin, niin olisi kiva jutella sunkikkaa siitä, että miten, miten tätä ylipäätään voidaan pyörittää ö, mahdollisimman hyvällä tavalla. Sille, että jengi saa leipää pöytään ja että journalismin tota, arvot ei tavallaan muserru sen kaiken alla. Mutta jos me vielä tota, puhuisin, tai jos susta vähän enemmän, niin ö, mikä on, voit sä kertoa vähän susta? Sä mainitsit, että sä oot journalisti ja sulla on taustaa. Niin mikä, mikä sai sut, niin kun, millä, millä niin kun meiningillä sä oot messissä tässä skenessä tavallaan? Mikä sai sut lähtemään siihen? No tota. Um... Mä en tiedä, mi, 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 miten pitkälle on syytä mennä, mutta tota, ehkä silleen, että mä oon ollut aina tosi kiinnostunut niinkö elokuvista ja dokkareista. Mä lähdin opiskelemaan journalismia sen takia, että mä halusin päästä tekemään dokkareita. Ja, ja tota, ajattelin, että, että journalismi on helpompi väylä kuin elokuvakoulu. No, siitä voidaan olla sit montaa mieltä. <coughs> mutta tota. <coughs> um, joo, ja sitten sit mä kävin vaihdossa Namibiassa, jos mä heräsin niin sit enemmän niin ehkä ihmisoikeus- ja, ja, ympäristökysymyksiin, joiden niin parissa mä olen tehnyt töitä kohta nyt sitten äh, sanotaanko kuusi vuotta. Totta kai olen sit elättänyt itseäni myös freelancerina, mutta niin noin teemat on kiinnostanut mua ja ohjannut mua. Ja, ja sitten sit, sit, kun tota, jotenkin ähm, Tutustu samankaltaisiin tyyppeihin täällä Tampereella, tai oikeastaan myös Lahessa, mistä mä kotosin, missä me ollaan meidän toimarin Vilmarin pelän kanssa tutustuttu, joka on sitten taas täältä täält Tampereelta. Niin tota, me vaan niin päätettiin, että hei, että, niin kuin, että tarvii olla media, joka resonoi meidän kanssa. ja, ja silleen, että ei, et, ei siinä oikeastaan auttanut, kun lähtee tekemään omaa juttua sitten muuten niin ehkä millaisessa ns skenessä niin mä oon pyörinyt, niin mua on kiinnostanut kulttuuri ja taiteet, ähm, musiikki, Sitten mä oon pyörinyt tamperelaisessa öm, tämmöisessä tekno- ja miten sen sanois, videotaidekollektiivissä. UG-kollektiivissä. Joo, ehkä niinkö se, se niinkö omaehtoinen tekeminen on ollut aika vahvasti taustalla ja se, että et, et, et mä teen asioita vaikka kukaan ei maksaisi mulle. Et niinkö, joku voisi sanoa sitä aktivismiksi tai UK-taidehörhölyksi tai ihan miksä vaan, mutta <coughs> mulla on ollut aika tärkeää aina se, että et mä niinkö pääsen tekemään niitä juttuja, mitkä on mun mielestä tärkeitä. Ja pääsen puhumaan niistä jutuista, mitkä on mulle tärkeitä. Ja siitä on sitten muodostunut lopulta mulle niin duuni. Se on aika siistiä. Ö... Mites te? Mua kiinnostaa <coughs> myös, että onko teillä taustalla jotain tällaista samanlaista? Koska mä, niin aika usein podcast-tyypeillä on. On. Siis, no mä voin aloittaa. Mä, mä tota... Ö... Mulle ei, ei ole samanlaista niin yksittäistä, toivottavasti se on tosiaan tos, on mielenkiintoinen, mulle ei ole samanlaista niin kuin vedenjakajaa ikään kuin ö, kun sulla. Eikä se ole ikinä tullut niin suorana aha-elämyksenä niin tietyn yhden ö, tapahtuman kautta se, että miten herää tähän maailmaan tai herää jotenkin niin kuin oman kuplansa ulkopuolelle ja tajuu että tämä maailma on isompi kuin mitä mulle on, ö, kun tämä tavallaan turvallinen tarina, jota mulle on kerrottu. Öö, niin, Mutta mut mä sanoisin, että mulla heräsi mielenkiinto varmaan internetin kautta öö, joskus teininä, kun sitä alkoi vähän vapaammin surffailemaan ja pääsin niinku lukemaan asioita, lukemaan tota, no siis käytännössä niin kliseiseltä, kun se kuulostaakin, niin tapaamaan ihmisiä eri puolilta maailmaa ja lukemaan tarinoita ja narratiivia eri puolilta maailmaa ja eri näkökulmista ja näin. Jotenkin tajus sen, että, että kuinka, kuinka Jotenkin siinä heräsi mielenkiinto siihen, että kuinka suuri maailma voi olla ja mitä, mitä kaikki on ymmärrettävää. Ja jotenkin niin alussa se lähti, mä oon aina ollut kiinnostunut filosofiasta ja ylipäätään niin yhteiskunnasta ja politiikasta ja niin kun, sosiologiasta ja vastaavista aiheista ja tieteistä. Ö, ja sitä mä oon mennyt opiskelemaankin, mutta sanotaan, että mun niin kun ehkä ai, tämmönen eka, niin kun, Mä olin YouTubessa, niin seurasin sitä niin keskusteluskeneä siellä. Ö, jo niin kuin yli kymmenen vuotta sitten. Siellä oli paljon tämmöisiä niin kuin vloggaa, jotka puhuu uskonnosta ja filosofiasta ja politiikasta. Se oli tosi amerikkalaista vielä silloin, mutta tota, mut seurasin siitä tosi paljon ja, ja suurin, suuri piirtein samoihin aikoihin mä lähdin tekemään stand-upia Helsingissä, eli stand-up-komiikkaa. Ja, ja se, oli, se, se ei ole siis millään tavalla journalismia, mutta se kuitenkin siis se, se rajapinta on jotenkin niin lähellä ö, sitä, että mitä journalismillakin yritetään tehdä ja se on tarinankerrontaa. Ja, ja mä lähdin siihen skeneen tosi syvästi mukaan ja tein sitä ihan täysillä opiskelujen ohessa ja duunien ohessa. Ja, ja tarkoitus oli siis niin kuin alun perin silloin, että niin kuin lähtisi katsoa, että mihin, kuinka pitkälle se vie. Sitten jossain vaiheessa tajus, että tämäkin on eri aihe, tähän voidaan joskus paneutua eri jaksossa, että miksi se stand-up jäi, mutta se oli ehkä myös se, että se, se, sen formaatin rajat tuli vastaan. Ja sitten jossain vaiheessa löysi opiskeluiden kautta ja ylipäätään niiden ihmisten kautta, joihin oli tutustunut, löys mahdollisuuden tehdä podcastia. Niin toisin sanoen formaatti. se ei tarpeeksi hauska. <laughs> siis tavallaan... okei okay, mä sanon tälleen, mä sanon tälleen. no siis oikein on tavallaan totta, että, että se olisi vaatinut paljon enemmän, että mä olisin päässyt sinne ihan täysin huipulle, koska moni nuori, siis Suomessa on tosi monta hyvää. Mutta mut se, että siis mä en, ja tää on kaikalla kunnioituksella komikoit, kohtaan, mutta mä en, mä en, tarvinnut niitä nauruja. Silleen niin kuin täysin henkisesti, mä en tarvinnut niitä. Se ei ollut se eteenpäin viemä voima samalla tavalla kuin monella muulla, vaan se, se, niin kuin tiedonjano ja se, se niin ilmaisu, ilmaisuformaatti, mä, tajusin, mä, tajus, mä, jotenkin tajusin sen rajallisuudet. Ja sit päästiin tähän podcastin hommaan ja ää, tää tarina on paljon pitempi kuin tää lyhyt versio siitä, mutta kuuntelijat varmaan koko ajan niin lähtee menee tästä. Niin, Villi sä voit lähteä, selittää. <coughs> <coughs> <sen tos> <coughs> Ää, niin, oma, oma versio ehkä ei, vähän samanlainen siinä mielessä, että ei ole mitään semmoista yksittäistä hetkeä. Ää, aina ollut tiedonjanonen, lukenut periaatteessa aina tosi paljon kaikkea laideslaitaa. Mulla on tuhansien sarjakuvalehtien kokoelma, mä oon lukenut ne kaikki, kaikki, mitä kaikki on pystynyt lukemaan silloin nuorena. Ja, ja, sitten lukenut jotain fantasiaa ja sitä alkanut lukea englanniksi heti kun vaan ymmärsi sen verran, että osas käyttää sanakirjaa ja ja sitä kautta sitten vaan niin kun aina ollut semmoinen, semmonen, niin uteliaisuus päällä. Ja, ja tämä tuli ihan puolivahingossa itselle tämä podcast-homma. Tota, en ollut tyyli ikinä edes kuunnellut podcastia ennen kuin kun, kun tota Isak kutsui mut vieraaksi. Hänen semmoiseen hankkeeseen, mikä oli silloin, oltiin molemmat hankkeenilla silloin, niin hän veti siellä semmoista. Ja kävi vieraana ja sitten mä kysyin vain Isakilta sen jälkeen, että pitäisikö kutsua vähän kovempia vieraita ja tehdä jotain yhdessä. Ja, ja, tota, sillä polulla nyt ollaan neljä vuotta myöhemmin vieläkin. Et, tota, Tämä vähän vei, vei mukanaan, mutta ehkä tämä, niin syy, miksi tätä tekee vieläkin, on aika samat. Eli tämä on aika hyvä tapa ähm, tavallaan, niin, siis niin kuin jos on utelias ihminen, niin mikä sen parempaa, että juttelet joka, joka viikko mielenkiintoisen uusien tyyppien kanssa. Aika usein myös sellaisista aiheista, joista sä et tiedä oikeastaan yhtään mitään, tai ainakin tiedät hyvin vähän, niin, niin se on ollut se syy, miksi tätä on halunnut jatkaa ja vieläkin jatketaan. Että niin kuin tämmöisiä, tämmöisiä ajatuksia. Chiisti. Mm, ja mitä sä sanoit tota, Isak tosta um, stand-upista, niin jotenkin silloin ehkä vähän samanlainen tehtävä kuin journalismilla, että no. et, et se välittää tietoa ihmisille. Kyllä. Ja niinkö, et se on juttu, mikä, mikä niinkö, yhdistää aika moniin, että et, et asiat on vaan eri muodossa viestintää. Joo, itse asiassa mä kuuntelin sitä teidän Karle-jaksoa ja siinä sä mainitsit teidän mentorin Mikko Kyröltä. Onko tämä sattuksella Mikko Koskinen? Joo. Joo. hyvä tuttu äh, silloin vuoden <laughs> vuoden takaa, hyvä, hyvä tyyppi. Joo, Mikko sanoo sen hyvin, että niin kuin kaikki tämmöiset, niin minkä, minkä äh, otsikon allekin ne haluaa laittaa, onko se tarinankerronta tai stand-up tai journalismi tai mikä tahansa, jopa brändäys, niin kuin Mikko, mitä Mikko, mitäs tekee nykyään, niin, mm. niin, niin kaikki on jollain tavalla jonkun kontekstin muotoilemaa tarinan tarinankerrontaa. Ja, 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 kielen käyttöä. Ja jos sen pystyy niin kuin omalle, omalla sopivalleen tavalla redusoimaan tuohon, että okei, okay, tämä on vaan jonkun tarinan kerrontaa, niin, niin, niin yhtymäkohti löytyy melkein mistä vaan. Ja mun mielestä se on hyvä muistaa. Että niin loppujen lopuksi kieltähän me tässä käytetään yritetään kertoa sitä, mitä meillä on kerrottavana. Mm. Ja sitten toi, toi on jännä, koska jos katsoo niin kuin median nykytilaa, niin, niin, toi komiikan ja journalismin... Äh, Öö, yhtymäkohta on jännä. Koska jos miettii esimerkiksi sitä, että mi mitä vaikutusvaltaa joku Fox News tai CNN esimerkiksi, öö, öö, minkälaista vaikutusvaltaa niillä on tässä niin narratiivien muodostumisessa, jos esim vertaa näitä samoja Fox Newsia tai CNN esim John Oliveriin tai Steven Colbertin tai tämmöisiin niinku muihin siis puhtaasti koomikoihin, jotka on jollain tavalla päässyt sinne Suomessa, ehkä Jukka Lindström saattaa olla yksi, mä en tiedä minkälaista minkälainen minkälaista, minkälaista, minkälaista Suomessa, että onko Suomessa vielä tämmöisiä niinku koomi, koomikko-uutisten kuratoijia samalla tavalla, mutta kuitenkin, että siis komiikka ja journalismi on viime vuosikymmenenä yhdistynyt niinku ihan niinku tämmöset, niinku täydelliseksi synteeseksi jollain tavalla. Et mä uskon, että monelle ihmiselle John Oliver on päälähde uutisiin jopa. Joo ja mä oon ihan tosi surullinen, että tällä hetkellä meillä ei ole Suomessa semmoista ö, poliittista satiiria, että, et, niin kuin, että viimeinenkin ohjelma nyt niin Yleltä lopetettiin. Että, et, niin kuin, että Mun mielestä me, me tarvitaan, koska niin kuin, jotenkin huumori huumoria ehkä niin kuin, mitä meillä Raressakin me ajatellaan, että, niin kuin, että kun <laughs> kestävän kehityksen Aiheet on niin vakavia, ne on ihan niin oikeasti kuoleman vakavia, niin sitten se jotenkin semmoinen niin huumorin kautta käsittely on. Niin kuin, siis niin kuin, no totta kai se on helppoa, mutta myöskin ähm, se on meille niin kuin hyvä tapa saada ihmiset niin kuin lähemmäs niitä aiheita ja myöskin niin kuin, niin kuin ehkä käsittelemään vaikka ilmaista ahdistusta. Kyllä se on aika hyvä strategia, jos vertaa ainakin vertaa näihin isoihin mediataloihin ja katsoo otsikointia siihen liittyen, niin se on tosi passivoivaa. Ja, tietenkin niin pitää, tässä on varmaan vaikea se linjanveto on, on, tietenkin siinä, että miten paljon sinun pitää oikeasti maalata niitä oikeita uhkakuvia ja saada ihmiset ymmärtää, että tämä on vakava ongelma versus se, että sä sitten vaan tavallaan yli, yliotsikoit sen tai olet jotenkin niin ylinegatiivinen, että kaikki ajattelee, että tämä ei ole niin meistä kiinni ja tälle ei tarvitse tehdä itse mitään ja toivoa jo menetetty. tota, että, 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 varmaan niin kuin sekä että tarvitaan, mutta mut tota, se on ihan hyvä, että, että tämmöisiä aiheita käsiteltäisiin välillä, välillä niin huumorin kautta tai sitten välillä vaan ihan niin kuin faktojen kautta siinä, että tämä on nyt tilanne ja tässä mennään, mutta samaan aikaan niin tämä on myös tilanne, eli jos nämä asiat hoituu, niin me selvitään tästä. Mm. Mm -hmm. Ja sitten kun on jutellut tosi monen nuoren kanssa, niin, vaikka ilmastoahdistuksesta ja median kuluttamisesta, niin tosi moni on sanonut, että, että hei, että mä en halua kuluttaa journalismia, tai uutismedioita sen takia, että mua ahistaa niin paljon. Että, niin kuin, että mä en ole lukenut uutisia moneen vuoteen sen takia. Ja tämä on oikeasti mun mielestä vakava ongelma. Että, että, niin kuin, että jos, jos meillä on iso sukupolvi, joka karttelee, tiedätkö, hesari, vaikka esimerkiksi sen mm. takia, että vaan rupeaa ahistamaan. Just niin. Ja koska, koska tohon ei myöskään voi vastata niin, että älä ylireagoi, koska ikään kuin voi, voisi käsittää asian niin, että ne ihmiset, jotka ahdistuu uutisista, on ne, jotka oikeasti on editen täysjärkisiä meistä kaikista, jotka oikeasti sisäistää sen, mitä niissä lukee ja y yrittää niin pystyy ymmärtämään sen, että miten, mitä se oikeasti merkitsee. Mä en tiedä, onko teille tuttu tämä Peter Singerin The Drowning Child and the Expanding circle esse. Se on tosi, tosi hyvä. Se on yksi tota... Yksi ehkä niinku nyt viimeisten tai ainakin modernin ajan yksi niinku tärkeimpiä ja ehkä vaikutusvaltasimpia moraalisia ajatus, ajatusleikkejä. Ja lyhyt versio siitä on se, että se puhuu siis empatiasta ja sitten miten, niinku ihmisen, niinku, miten, impa, em, miten ihmisen empatia toteutuu. Ö, siinä esitetään tämmönen esimerkki, missä sä oot menossa yliopistoon. aikana on aikainen aamu, sä oot menossa yliopistoon, sulla puhtaat vaatteet päällä, sä oot vähän myöhässä sun tunnille. Sä näet lammen, missä on pieni poika, on hukkumassa sun nenän edessä. Sä näet, että okei, nyt tuossa on lampi, mä oon myöhässä mun tunnille, mulla on uudet vaatteet, tuossa on lampi, tuossa on lapsi hukkumassa. Mitä sä teet, on ensimmäinen kysymys. No totta kai, kaikki ihmiset menee pelastamaan sen lapsen. Ihan totta kai, tai on, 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 kliininen sosiopaatti, jossa et mene pelastaa sitä lasta, joka sun nenä edessä hukkuu, vaikka sä myöhästyt tunnilta tai sun vaatteet likaantuu. Ja sitten se toinen kysymys on se, että okei, no kuvitellaan tilanne, missä meillä on, öö, missä sä tiedät jotenkin älyllisesti, sä pystyt sisäistämään sen ajatuksen, että okei, jossain muualla maailmassa on samanlainen lapsi, ja sulla on tavallaan, sä pystyt samalla vaivalla, öö, ni, öö, pelastamaan tämän lapsen, vaikka se ei ole yhtä suora nosto lammesta, niin sä pystyt kuitenkin niin näillä nykyisillä ö, verkostoilla ja hyväntekeväisyysmekanismeilla tuottamaan niin saman lopputuloksen, saman utilitaristisen lopputuloksen tälle lapselle, joka on jossain muualla. Ja, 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 se, mitä tää, ja, sit, ja, ja vastaukset tähän toiseen kysymykseen vaihtelee tosi paljon, ja se kertoo paljon siitä, että miten ihmisen tota, empatia toimii, ja miten ihmisen myötätunto toimii, ja miten ihmisen tämmöinen... Niin alkeellinen kognitio toimii ja, ja se, usein kun lukee uutisia, lukee uutisia abstrakteista uutisista jostain toiselta puolelta maailmaa, jos se ei välttämättä ole ikinä käynyt ja johon ei ole sinänsä mitään kosketuspintaa, niin, niin on helppo, öö, no Tämän esimerkin kautta on helppo nähdä, miten ne ihmiset, jotka oikeasti ahdistuu näistä uutisista, on ne, jotka on eniten täysjärkisiä. On eni ne, jotka, joilla on eniten kosketuspintaa, semmoista konkreettista kosketuspintaa siihen, että mikä se todellisuus on. Eikä vaan, että okei, okay, tässä on ankee otsikko, josta mä voisin scrollata eteenpäin. Mm. Ja, Joo. niin. Tota, no ehkä tuosta tuli mieleen se aiempi keskustelu siitä, että miksi, miksi se vaihtovuosi mulle oli niin iso vedenjakaja. Et mä, niinkö, et mä oon ollut aina kiinnostunut. Sitä ennen mä oon tehnyt esimerkiksi Bosniassa Dokkarin 90-luvun kansanmurhasta ja, ja niinkö, mitä siellä tapahtui niinkö, itä, itä bosniassa ja niinkö, tuommoiset niinkö, asiat ei silleen, niinkö, et mä pystyin vielä jotenkin sillai ulkoistaan ne musta. Ja sille hmm. vielä niin ulkoistaa nämä kauheat asiat, mistä mä vaikka itse kirjoitan toimittajana. Mutta sit, sit jotenkin, sit kun sä elät sitä, ja se niin just näkyy sun arjessa joka päivä ne asiat oikeasti näkyy niin ihmisten elämissä, joista sä välität. Ja niin kuin, niin kuin, mun yksi hyvä ystävä Simpapuessa, jotenkin, että mä pääsin sen elämään jotenkin eri tavalla sisälle ja näin, niin kuin, että mitä, mitä tää ilmastonmuutos tekee, vaikka siellä. Niin, niin sen jälkeen, niin kuin, että, että jotenkin, niin kuin, totta kai aluksi mä olin ihan tosi ahdistunut ja masentunut, Mutta sitten sen jälkeen niin kuin, mä tajusin, että, niin kuin, että mikä mua helpottaa on se, että, niin kuin, että mä teen joka päivä jotain. Näiden asioiden eteen. Se ei vo, Joskus voi olla, että, niinkö, että se on vaikeampaa kuin toisina päivinä, mutta niinkö jotenkin, et, et niinkö, että meidän yritystoimintaa, niin jos puhutaan jostain strategisesta muotoilusta, niin se, se niinkö ydinidea on se niinkö maailman maailmanahdistus <laughs> ja sen tietyn tapaa helpottaminen omalla niinkö yritystoiminnalla. Joo. Tuosta tuota on tutkittu empatiaa. Tuota empatia. Sam Harris puhuu mm. usein sen podcastissa just siitä, että et niin kuin, jos sulle, tai se, se, miten nopeasti se empatiakyky tavallaan katoaa, jos se ei ole. Jos se on niin kuin, haluut, se on se esimerkki, että haluat pelastaa yhden lapsen tai sit, mm. niin kuin, että sillä on jotain ja sitten sillä on myös veli, haluat pelastaa se kanssa sen ja sitten sen jälkeen niin kuin ehkä joku vielä pelastaa, mutta sitten sit sanotaan, että Okay, että tässä on sata tämmöistä lasta, ja sit niin kuin se empatiakyky on vaan rajallinen, että me ei pystytä niin kuin samaistumaan sen sadan lapsen tilanteeseen, paljon helpompi niin kuin tavallaan sen, sen konkreettisen esimerkiksi, sen oman kokemuksen kautta samaistua siihen sun ystävän tilanteeseen, tai sen yhden lapsen tilanteeseen, niin ehkä tulevaisuudessa tarvitaan jotain tämmöistä, en, en, en tiedä, onko oikea, oikea ratkaisu ahdistaa ihmisiä, mutta tämmöinen, VR-matkailu ahdistuneisiin paikkoihin, että saisit sen niin kuin, kosketuksen, niin voisi olla ihan herättävää varmaan niin kuin, kaikille. Et ei itselläkään ole oikeastaan semmoista niin kuin, suoraa kosketus välttämättä siihen, niin kuin, mitä tosi köyhissä paikoissa, niin kuin, kaikki tää, mitä, mitä, se tekee oikeasti. Totta kai siitä lukee siitä on niin kuin, jollain tasolla tietoinen, mutta ei, ei ole semmoista niin kuin, suoraa tarvetta itsellä ratkaista tätä ongelmaa palavasti joka päivä, koska se ei kosketa itteensä ja luulen, että aika moni samastuu siihen tunteeseen. Kyllä, ja tästä mun mielestä, tästä voisi hyvin, tämä on tavallaan siltä takaisin siihen juttuun huumorista. Että jos, me, jos, me, jos meillä on tämä oletus, että tieto ei välity ö, tehokkaasti pelkän kielen avulla, tai pelkän tämmöisen niin puhtaan tiedon välityksen avulla, niin mikä on se kulkuväline, jossa tämä, tieto pitää olla, jotta se pystyttäisi sisäistämään, niin, niin kyllä huumori saattaa olla yksi hyvä vaihtoehto tämmöiselle kulkuvälineelle. Ja totta kai se on erilaista sisäistämistä. Huumori on tavallaan aika kevyttä, jos miettii, että minkälaisen reaktion se herättää ihmisissä. Se herättää siis positiivisen reaktion ihmisissä. Mutta kuitenkin huumori on sinänsä jännä, että se on sekä reaktio, joka tapahtuu sussa ennen kuin sä oot edes tavallaan käsittänyt sen, että sä naurat, mutta sä pystyt huumoriin piilottamaan paljon semmoista, mikä tulee sen naurun jälkeen, jonka o, ja sit sä oot jo sisäistänyt sen viestin, ja tavallaan käsittänyt sen, tota, jos on tosi hyvin, tässä, tässä päästään kanssa niinku vitsin kirjoittamisen niinku saloihin, että miten kirjoitetaan hyvä vitsi ja semmoinen vitsi, että mikä on tehokas ja mihin ei piiloteta mitään muuta höttöä. Mutta siis kuitenkin se perusoletus on se, että jos se on jo sisäistetty se viesti, niin se viestin sisältö ö, tota, tavallaan tulee vähän niin kuin Trojan hevonen, pääsee mukana sinne, sinne, tota, sinne ajatusketjuun. Ja, ja siksi, se olisi, siksi, olisi, siksi mä väitän, että sillä on ö, suuri, suuri, suuri potentiaali. Mm -hmm. Ja miksi monet koomikot on ollut kulttuurisia ö, niin kuin pioneereja monella tavalla, vieny eteenpäin sitä, että mistä voi ja mistä pitää keskustella. Joo, hei, toi on, toi on niin totta. Ja Viljam, oli aika kiinnostavaa, kun mainitsit tuon virtuaalitodellisuuden, koska se on yksi juttu, mikä mua innostaa tosi paljon median tulevaisuudessa. Ja mä itse asiassa mulla on semmoinen kradun raakille aiheesta, kuin virtuaalitodellisuus ja empatia. Öm, tota, vähän, vähän jo pääsin tutkimaan sitä empatiaa ja, ja sitä, että, että miten, miten niin kuin, tunteet liikkuu yhteiskunnassa. Mutta mut joo, virtuaalitodellisuus on siis siinä mielessä tosi mielenkiintoinen, koska se immersio on niin voimakas ja, ja niin kuin, et, mä en tiedä kuinka paljon mä nyt tässä valehtelen, jos mä sanon, että, että on jo tutkittu sitä jonkin verran, että, että tota, ää, siitä on siis muutama vuosi, kun, kun viimeksi kirjoittelin tätä, mutta tota, mm, tutkittu sitä, sitä, että kuinka paljon se immersio vastaa tosielämän niin tosi elämän tämmöistä tunnereaktioa. Tässä on myös totta kai se kolikon kääntöpuoli sit, et miten hirvittävää, ähm, hirvittävää väline, että miten hirvittävä, välinettää voi olla sit propagandalle ja, ja tämmöisille niin kuin, tosi vaarallisille jutuille, mutta mitä niinkö, ähm, semmoinen iso tekijä Jenkeissä, kun on Nydela Penia, on tutkinut just sitä empatiaa ja se duuni, minkä, mitä se on sitten tehnyt esimerkiksi just niin kuin, äh, liittyen ihmisoikeuksiin ja, ja niinkö, ilmastonmuutokseen, niin mä pääsin siis äh, losissa näkemään niitä sen juttuja, äh, mitä vielä ei ollut silloin netissä. Ja niinkö, ne, ne kokemukset oli aika niinkö, huikeita. Ne, ne on pysäyttäviä ja se, se, niinkö, ne niinkö, jää piinaamaan. Niin mä kyllä niinkö, odotan tosi paljon sitä, että et päästään tekemään journalismia virtuaalitodellisuuteen. Joo. Joo, ihan varmasti. Ja siis tää on niin kuin, nykyteknologia, et ei siinä tarvi montaa mm. vuotta enää odottaa, että se alkaa olla sellaisella tasolla, mm. että saadaan sinne vielä muut aistitkin mukaan, hajuja, ääniä. Siis sinähän voi tehdä miten traumatisoivaa, <laughs> sitten siinä vaiheessa. Et, et, tota, Mutta siinä on varmasti niin kuin, perää monessakin yhteydessä. Ja ja niin mä muistan jo monta vuotta sitten, koulussa oli joku, äh, oli se Alepon äh, pommitus, sitä kautta pääsin niin katsoa <laughs> äh, VRL sitä vaikka se ei nyt sinänsä vielä ollut mikään niin kuin tosi, se teknologia ei ollut vielä niin pitkällä, niin on se nyt vähän eri juttu kuin että katsoo jotain yksittäistä stillikuvaa tai, tai lukee jonkun artikkelin jostain, että tämmöinen on tapahtunut, niin kyllä siinä, siinä on jotain, Ää, ja, ja tota niin, si siinä on varmasti yksi, yksi tulee, niin kun, katsotaan, että onko se varmaan olemassa ole, olevat mediatalot alkaa käyttää, mutta tulee varmasti täysin uusia mediataloja, jotka, jotka vaan niin erikoistuu, tai tuotantoyhtiöitä, jotka erikoistuu vain näiden asioiden tuottamiseen ja, ja myymiseen jatkossa. Että, tota, saa nähdä. Me ollaan itse asiassa ai... nyt kokeillaan ekaa kertaa tänä keväänä, tota, ää, miten lähtee toi VR. Siistiä. Joo. Ja. Nice. Mielenkiintoista kuulla. Koska siis mä olin sanomassa, että, että, mä en tiedä, oletteko te nähnyt näitä videoita, öö, niitä löytyy YouTubessa, missä muuallakin, niin näitä, näitä niinku videoita ihmisistä, jotka kokeilee VRää, ja sitten ne on joku kielekkeen öö, reunalla, ja sitten kun ne hyppää sen kelkkireenolta, ne hyppää telkkaripäin. Mm. <laughs> kyllä, se aika niin kuin immersoivaa jo on. Mm. Ja voisin kuvitella, että on jollain tavalla kertoo siitä, että mitä, mitä se voisi olla tämmöisissä enemmän syvely, syvällisemmissäkin kokemuksissa. Että kuinka, kuinka nopeasti tai, tai kuinka siitä kokemuksesta voi tehdä sellaisen, että sä aika, un, aika nopeasti unohdat sen, että tämä on pelkkää. VRää, koska sitähän se loppujen lopuksi ei edes vaan ole. Sähän, se VR on vaan työkalu näyttää sulle kuvaa, joka on todellista. Öö, Mutta joo, tota, mitä mieltä sä oot? Itseasi, kun sä oot lähtenyt, paljon puhutaan nykyään mediassa siitä, että niin kun kuka kertoo tarinoita. Ja että, ei vaan se, että mitä tarinoita kerrotaan, vaan kuka on se, joka kertoo minkäkin tarinan. Niin tota, kun sulla on tämä, sä kävit siellä Nabibiassa ja, ja sulla on tämä, teillä on tää Rare Media, ö, jos te puhutte kestävän kehityksen, no nämä YK-standardit, tai nämä mm. SDGs jo, niin, tota, niin millä tavalla, totti ihan varmasti jollain tavalla ainakin ottanut puheeksi sen, että mikä on se teidän lähtökohtaisuus siinä, Miten te ylipäätään ajattelette, että tämä lähtökohtaisuus niinku kysymystä tai pointtia, ö, niin Nykytarinan kerronnassa, joka kuitenkin on, niin kuin se on, se on, se on konsepti, jota voi niin leikata monesta kulmasta läpi, mutta se on kuitenkin niin, kuin niin paljon perää, että sitä se, on, se pitää ottaa tosissaan. Niin miten te lähestytte sitä? Apua. Nyt, nyt voi tulla semmoinen niin pieni monologi, koska me ollaan siis tosiaan ö, mediatutkimussäätiön rahoittamana tehty yli puoli vuotta kohta semmoista tutkimusta, missä me selvitetään ähm, moninaisuuden tilaa suomalaisessa journalismissa. Ja, ja, se on avannut ihan tosi paljon uusia näkökulmia liittyen tähän. Tota, totta kai kun puhutaan moninaisuudesta vaikka, niin sit, sit se, on ihan, siis ihan törkeän laaja asia. Ja sit siihen pitää ottaa niinkö, äh, mukaan nämä asiat. Ja, tota, ja sitten siinä sitten keskustellaan just, et, niinkö, että et okei, se ei riitä, että meillä on moninainen tekijäkunta, mutta niinkö, että et, niinkö, et et millä tavalla tehdään asioita ja onko niinkö, porukalla aidosti niinkö, tilaa tehdä just, silleen, mi, niinkö, just heidän lähtökohdistaan. Ja, ja meillä, niinkö, kun me lähdettiin tekemään rareen, niin se ajatus oli siinä, että et nuoret on tippunut journalismin Äm, parista jonnekin somen, somen tota, ä, syövereihin, niin sitten sit, niinku, tämä asia on niinku, saavutettavuusasia. Et meidän pitää tehdä sillä tavalla, miten nuoret haluaa niinku, kuluttaa sisältöä, mutta sitten sit myöskin niinku, äm, se ei riitä, vaan pitää ottaa aina huomioon niinku, nämä alustat ja niille trendaavat äm, jutut ja, ja niinku, ä, niin äänensävyt ja kaikki nämä jutut. Mutta sitten sit se, että et, niin et sit tossakin on se juttu, että niin et, miten meidän, niin että kuka, kuka saa niitä varoja tehdä ja keille niitä annetaan. Ja, me oltiin itse asiassa lähössä Namibiaa viime keväänä ennen koronaa teke dokkariin. Ja, ja onneksi. Niin kuin, onneksi epäonnistui, Vaikka mä olin yrittänyt tehdä sitä, tuottaa sitä neljä vuotta ja se oli mun suurin haave, että tämä dokkari onnistuu, niin mä oon ihan super onnellinen, että se ei onnistunut. Koska okay. tämä tyyppi, josta me oltaisiin lähdetty tekemään sitä juttua, joka itsekin on kuvajournalisti, niin, kuva niin, niin sitten pääsi itse tekemään niin kuin, just sillä tyylillä, just niistä aiheista, mitä hän halusi. Ja niin kuin, oikeastaan niin kuin, me päädyttiin tekemään niin kuin, sillä tavoin niin kuin moninaisempaa ja yhdenvertaisempaa niinkö sisältöä. Mut joo, mä oon nyt ihan solmussa mun ajatusten kanssa, jos te haluatte jotain lisäkysymyksiä. Ei tää Yhtään tuliks, avasko yhtään mitään, koska niinkö mä oon nyt tällä hetkellä just kirjoittamassa niinkö tai me ollaan kirjoittamassa sitä meidän opasta, joka tulee siitä meidän tutkimuksesta tänä keväänä. Niin tota, ajatukset on vielä vähän silleen. <coughs> mut joo. joo, ei mä voin, mä voin mielellään tarkentaa. Jaa. Mä, mä, tota, siis tät, mä mietitään tätä monelta kulmalta. Tämä siis, siis, on jotenkin, se on siis tätäkin asiaa suurempi kysymys, mutta mut se on jonkun näköinen vastapuoli niin vastapooli sille, kun usein mediaa mietitään, etenkin jos mietitään median kaupallista viabiliteettiä, niin pitää totta kai miettiä kohdeyleisöä ja sitä, että kelle tätä tarinaa kerrotaan. Mutta siihen samaan yhtälään, yhtälöön kuuluu aika oleellisesti se, että kuka on se, joka kertoo. Ainakin musta tuntuu sille että siinä on joku, niin kuin, siinä on joku, siinä on joku yhteys, mitä ei voi unohtaa. Ja tämä kanssa liittyy siihen, että, että miten sä voit kertoa tarinaa tarkasti ja aidosti, jos sulla ei ole nämä kaikki palikat jotenkin tiedossa. Tai jos sä yritet, vielä pahempi, jos sä yrität peitellä jotain tota, ö, osaa tästä palikasta. Toi, toi moninaisuus on... Mä oon niin innolla seurannut näitä viime vuosien kehityksiä siitä, että niin kuin, miten monta uutta tavallaan näkökulmaa on tullut. Ö, ö, tarinankerrontaa ja kuinka se tavallaan ravistelee tätä kenttää ja, ja moni ihminen onkin vähän paisessa siitä, että hetkinen mä en ole ikinä kuullut tätä ennen ja moni saattaa, monelle tulee vastareaktioita siitä suoraan ja siis voidaan, voi jopa vetää se niin pitkälle, että puhutaan siitä, kun puhutaan nykyään polarisaatiosta tosi paljon, ja tämä on vaan loppujen lopuksi se, tämä on, tämä on loppujen sivutuote siitä, että nyt ollaan vihdoinkin tajuttu, että hei tässä maapallossa on 8 miljardia ihmisiä, ihmistä, joilla kaikilla on mielipide asioista ja monet näistä mielipiteistä on aika erilaisia toisistaan. Ja että tähän on niin kuin havahduttu nyt tämän takia, koska meillä on niin paljon informaatiota. Ja, se, ja mun on hienoa, että, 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 että tätä informaatio on. Ja tästä on, oh, tästä on niin monta väylää, mihin me voitaisiin vietä tämä keskustelu. Mutta mut, mitä, mitä sä ajattelet tämmöisestä Kelasta, öö, mitä mä oon miettinyt? Että, että mä ymmärrän täysin ne argumentit, miksi moninaisuus on tavallaan niin kuin eksplisiitti teema, mitä halutaan korostaa nykyään. Että niin kuin jollain tavalla moni, moninaiset äänit ja, ja tota, erilaiset äänet ja niiden korostaminen on tärkeä asia just sen takia, koska ne ei ollut millään tavalla, ne on ollut al alikorostettuja ennen. Tämä on niin kuin tavallaan tämmöinen niin yli tasapainottelu, tämmöinen kulttuurinen niin kuin ylitasapainottelu tai tämmöinen niin ylireaktio sille, että, tätä, että näitä on niin kuin ali, nä näihin ääniin on alireagoitu ennen. Mutta sitten loppujen lopuksi, mikä on se ideaali tilanne, missä tämä tilanne tasapainottuu semmoiseen paikkaan, missä minkäännäköistä moninaisuutta tai yksäänisyyttä tai minkäänlaista tämmöistä konseptia ei välineellistetä. Tai, tai ei, ei, ja sitä ei pidetä semmoisena niin itseisarvona sinänsä, vaan se jotenkin maallistuu samalle tasolle kuin esim. mun ääni että niinku, millä tavalla mun ääni on jotenkin erilainen kuin jonkun toisen ääni jotenkin lähtökohtaisesti. Tää, tää on, mä en tiedä, sä saatko sä kiinni tästä ideasta, mä voin mm. mielellään selventää. Joo, kyllä, niinku... mä, kyllä mä vähän niinkö saan, vaikka toi nyt ei ole silleen ihan <laughs> maailman selkeintä, mutta kyllä, kyllä mä jotenkin saan. Ja siis niinkö, äm, mun mielestä se, että, et että sitten kun tasa-arvo toteutuu, Kyllä. Ni, niin sit mä uskon, että on noin, koska niinkö, niinkö, et mä oon jo tietyllä tapaa niinkö, toimittajana silleen, no tietyllä tapaa esimerkki, että niinkö, et mun ei tarvi välttämättä, tai siis mä en koe, että mun tarvii välttämättä puhua koko ajan vaan äh, tasa-arvoasioista. Että jos mua kiinnostaa tiiä, haastatella puoli vuotta energiainsinöörejä, niin mulla on siihen mahdollisuus. Ja mä voin tehdä sen niinkö sillä tavalla, mikä on mulle ominaista. Ja, ja sit mä tuotan siitä vielä sellaista mediaa, ää, mm. m mitä mä haluan tehdä. Ja mun mielestä siinä silleen niinkö toteutuu jo aika hyvin niinkö kaikenlaiset Kyllä. asiat. Mutta jotenkin... Öm, me ollaan aika kaukana tästä tilanteesta, että et sille mä oon tietääkseni aika, siis mä oon tosi onnekkaassa asemassa ja mun kaltaisia mm. toimittajia on aika vähän. Että et tota, mm. et mä, mä ymmärrän sen, että monelle se voi tuntua, niin kuin, että, se, että, niin kuin, että nämä asiat on tosi paljon pinnalla nytte johtuen myöskin siitä, että, niinkö, että mitä, mitä niinkö maailmassa tapahtuu muutenkin. Mietitään vaikka jotain polarisaatiota niin. ja, ja sitä, että niinkö Euroopassa ja muuallakin Joo. äärioikeisto on nousussa ja, ja niinkö, että, että sitä vastaan on niinkö taisteltava ja, sit, sit niinkö... Kyllä. ja joku, mitä nyt nähtiin viime kesänä, että mihin, mihin niinkö toi toistuva poliisiväkivalta Jenkeissä johto, johtaa, niin, niin että Silleen, niin kuin, että sen takia ne on esillä ja sen takia niistä puhutaan Kyllä. ja ja niin kuin, että se saattaa sit aiheuttaa fiiliksi et, et tota, et, et, niin että että ta hei että että mä edes puhuu jos mä oon vaikka, niin kuin, no mitä meidän toimituksessa kuulee tosi usein kun meillä on meillä on niinkö ähm, valkoisia heteromiehiä myös töissä ja ja silleen, niin, niin tosi usein kuulee sellaista, että hei, saanko mä tehdä mediaa tai saanko mä puhua, onko mun äänellä mitään väliä. Mm. Ja, ja niinkö että mun mielestä toi on niin kuin, joo, toi keskustelu pitää käydä, mutta mä toivon, että me päästään niinkö sen yli aika pian tai sillä Mä joo, en tiedä, että et niin, niin, niin kuin... sä, vastasit just siihen. Joo. Mä, mä, mä haluun, ja mä haluan selventää siinä, siitä munkin ekasta puheenvuorosta että se ei nimenomaan, must, musta ei tunnu tuolta, ettekö mä saisi, Siis meillähän on podi ja me, me, tehdään tätä, mulle ei niin kuin mitään ongelmaa tuommoisen niin niin mikä platformauksen kanssa. Mun se on sitä paitsi päinvastoin siistiä ja hyvä asia, että, että, tota, että on enemmän, on, on määrä ihmisiä ja sekä erilaisia ihmisiä, jotka saa puhua. Välillä, välillä mä cringean, kun mä kuulen, että jotain ääntä yleistetään suoraan johonkin tiettyyn niin kuin, ryhmään. Ja sitten mä tiedän, että samaan ryhmä, samalla ryhmässä on monta ääntä, monta erilaista ääntä. Se välillä niin kuin, hiertää mua vähän väärin, mutta tämäkin on sellainen asia, mihin meidän pitää mä Luulen, että mä oon tottua. Et mitä, enemmän, niin kuin, tätä, mitä enemmän tarinaa kerrotaan, niin sitä enemmän me ymmärretään, kuinka moninaisia ne tarinat on itsessäänkin ja niin sisältäpäinkin. Ja se on, mun mielestä, se on mun mielestä, täysin oikeassa siitä, että koska me ei vielä olla perillä, niin, niin siksi, tämä, mm. siksi, tämä, siksi, tämä, siksi, me ollaan tämmöisessä tilanteessa. Öö, mutta tota, mut se on jännä, koska... Öö, mutta siis, että et mitä sulla on siis sanottu? Että mi, mistä, mistä sä luulet, että toi tulee, toi, että saanko mä, saanko mä puhua ylipäätään mitään. Koska tavallaan joo, on hyvä, on mun mielestä niin nykypäivä tarvitsee enemmän kuuntelua lähtökohtaisestikin ja vähemmän sitä, että niin halutaan aina heti itse olla laittamassa niin kuin, öö, oman mielipide jonnekin ennen kuin ollaan sisäistetty, sisäistetty se, mitä jo ollaan sanottu, mutta mut toi vaikuttaa, että toi tulee vähän eri paikasta. Mitä sulla on siis sanottu? No siis ihan suoraan on sanottu, että olen pohtinut, että, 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 että saanko mä puhuu tai että kannattaako mun puhua, kun mä oon valkoinen heteromies ja, ja se, se raivostuttaa mua ihan sikana. Mä oon silleen, että todellakin niin kuin kaikkien pitää puhua ja kaikkien pitää niin kuin, tuoda mm. oma äänensä keskusteluun. Ja, ja sit totta kai, että jos sä huomaat, että, niin kuin, että joku asia niinkö, kaipaa lisää tukea, niin sit sä niinkö, nostatat niitä ääniä, jotka ei, ei tule kuulluksi. Mut niinkö... No siis, mistä mä luulen, että tämä johtuu, on se, että kun korona-aikana me vaan istutaan himassa mm. ja, ja niinkö, ollaan somessa ja nyt siellä on niinkö, ö, herännyt tämmöinen tietynlainen kotiaktivismi, missä jengi vaan jakaa niin kuin, jatkuvalla syötteellä niiden niin kuin, somekanaviin. Mikä on tietyllä tapaa, mä silleen, että sika siistiä, että näin tapahtuu, mutta sitten samaan aikaan mulla on sellainen fiilis, että, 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 että tässä on joku, että jotain että pahaakin tästä seuraa. Ja, ja että mä veikkaan, että, toi, että jotkut tietyt tyypit kokee, että, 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 että niiden... Että, ei kannata ottaa enää osaa vaikka julkiseen keskusteluun, niin, niin sit se rajoittaa niin ihmisiä. Joo, tämä on ihan törkeen hyvä pointti. Täs tulee mieleen yksi aihe, mitä me ollaan suoraan mietitty ö, Vilin kanssa. Ö, ja se on tämä platform, platformauskysymys ja miten siihen pitäisi suhtautua. Ö, koska siis toisaalta on helppo nähdä, miten just tämmöisessä ruuhkautuneessa huomiotaloudessa alustan antaminen jollekin idealle on implisiitti alustan poisvetäminen joltain toiselta. Koska puhutaan, puhutaan rajallisesta huomiosta ja rajallisesta kapasiteetista. Öö, ja sit toisaalta, niin kun, toisaalta musta tuntuu, että se johtaa, niinku tämmöinen kuvio johtaa siihen, että, että keskustelu keskustelut tavallaan etäpesäköityy ja siiloutuu. Ja tätä nähdään paljon jo ja tosi paljon ohipuhumista. Ja siksi se, mistä tämä kysymys herää, on just se, että mikä on se, niin kuin, mikä on se alustan antologiikka, mitä pitä, minkä mukaan pitäisi toimia. Et, niin kuin, kuinka, ö, nyt mä vedän tavallaan vähän eri aiheeseen, mutta mitä mieltä saat tästä, että niin kuin, minkälaisille äänille pitäisi antaa oma alustansa, että, tuota, että kuinka paljon pitäisi puhua näiden skenejen läpi niin kuin suoraan. Että jos jos tuota, on olemassa esimerkiksi että tämä valkoinen heteromiesjaottelu on yksi, mutta sitten voidaan puhua myös niin kuin poliittisista suuntauksista tai mistä tahansa muista ideologisista suuntauksista, niin, niin koet sä, että nykyään olisi tarvetta enemmän semmoiselle niinku poikkipuhumiselle jollain tavalla ja minkälaista, minkälaista on niinku terve poikkipuhuminen sen sijaan, että se ei ole semmoista niinku omalle yleisölle huutelemista tai sitten toisaalta sitä, että antaa alustan tota, ideoille, jotka ei välttämättä ansaitse sitä Ö, tai, tai, tai jättää antamatta alustan joillekin ideoille, jotka ansaitsisi sitä. No, hmm. Tässä on monta kysymystä no, et, yhdessä, et, perus ennenkin, ensinnäkin, ensinnäkin toimittajan näkökulmasta. <laughs> Tällä hetkellä on ihan sairaan vaikea pysyä kärryillä mistään, koska meillä ei ole edes siihen, joka voisi samaan aikaan, että mä voisin helposti samaan aikaan katsoa, että okei, nyt tuolla Twitterissä trendaa tämä, nyt Instagramissa tämä on saanut paljon jakoja nämä jutut. Ja, ja niinko, et, et, niinko, jos te tiedätte tämmöisen työkalun, niin mielelläni... <laughs> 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 Koska siis niin kuin, on ihan mahdoton pysyä perässä näistä kaikista keskusteluista. Mm. Ja mun mielestä se, niin kuin, mihin se sitten niin johtaa pahimmillaan, niin mä en tiedä, että onko teille se Pepe Sammakko tuttu oh. 4 Feels good, man. Joo, niin mun mielestä se on niin semmoinen, niin että, mihin, että niin kuin, nämä asiat ottaa niin kuin, ihan järjettäviä just niin sen takia, et, et niin kuin, että, että tämä meidän niin verkottunut maailma on tapaa niin sirpaloitunut. Ja sit niin ihmiset voi olla omissa kuplissaan ja mehustella niin. siellä omia mehujaan. Ja niin kuin, et, et jotenkin, äm, et, tietyllä välillä toivoisin, että, niinkö, että, niinkö, että, että me kiellettäisiin lailla jotenkin, että meillä olisi tämmöinen yhteinen. <coughs> niin, niin. Tämä on ihan kauhea ajatus tietysti, mutta että meillä olisi tämmöinen yhteinen niinkö, paikka, missä niinkö, kaikki joutuisi kohtaa toisensa ja niinkö, että me ei voitaisiin niinkö, voitais, voitais niinkö, kehitellä jotain. Niinkö, äh, mm. mut, mut joo, koska niin tosi moni, kuullut viime aikoina, että tosi moni haluaisi kieltää Twitterin ihan siis lailla. Ku mm. ei se, niin ymmärrä se, että se on se reaktio, että tarvittaisiin jonkinlainen mm. Town hall, mutta siis ylipäänsä se ongelma on, että me, niin meidän keskustelutaidot äh, uh, heikkenee koko ajan, tai tuntuu ainakin mm -hmm. siltä, että me ei osata enää mm. keskustella. Ja se on varmaan osittain ja. näiden välineiden alustojen takia. Totta kai se on varmaan korostunut, mutta kyllä mä uskon, että tämmöistä äänes huonoa keskustelua tai epärakentavaa keskustelua on ollut olemassa aina. Nyt se vaan jotenkin konkretisoituu ja näkyy paljon enemmän ja siihen on paljon helpompi osallistua anonyymisti tai julkisesti kuin aikaisemmin. Aikaisemmin sut hakattiin baarissa, jossa osallistuit <coughs> siihen. Niin, niin tavallaan se, se, ero on, että siihen on niin helppo mennä, mutta ei se ole mikään ratkaisu, että poistaa Twitter, vaan miten me opetetaan tai niin jotenkin saataisiin ihmiset oppii keskustelemaan toistensa kanssa, ja se on yksi iso syy, miksi me pyritään myös tekemään vaikka podcastia, ja Kyllä. ei me olla siinä onnistuttu mitenkään täydellisesti, me voitaisiin olla todella paljon enemmän, niin kuin tuoda erilaisia mielipiteitä ja tuoda kaksi vierastudioa, jotka... mutta sitten sit tulee semmoista niin keinotekoista väittelyä mun mielestä, Mä pitää jotenkin pyrkiä tekemään se, se oma rooli siinä, että ainakaan niin kuin se kaikkihan lähtee itsestä, että niin jotenkin tarkastelee kriittisesti mm. omia mielipiteitään ja on valmis ajattelemaan ne uusiksi, jos tulee parempaa tietoa tai joku perusteluja sulle jollekin paremmalla tavalla. Mutta kun se on semmoista niin ristiinhuutelua, kaikki toi, tai mm. ei kaikki. Kyllä, Suomessa on tosi paljon hyvää keskustelua kanssa, on. onneksi. Mutta sitten siellä on se tapa, millä niin kuin, äh, tavallaan kanseloidaan asioita ajattelematta ja, ja ja niin kuin siiloudutaan ja myös jotenkin kategorisoidaan ihmisiä ihmisiryhmiä ihmisryhmiä, poliittisia mielipiteitä, tämmöiseen me vastaan heh, niin se, se jotenkin tuntuu tosi, tosi, tosi vaaralliselta. Ja se on varmasti osittain polarisaation ää, niin kuin takia, mutta samaan aikaan sitten tulee semmoinen niin hamsterin pyörä, joka sitten taas vahvistaa vain sitä polarisaatioa. Ja se niin kuin sit ongelmasta tulee mm. vaan pahempi ja pahempi, mitä kauemmin sen, sen antaa jatkuu. Eli se pitäisi saada jotenkin pysäytettyä nyt. Niin mahdollisimman pian, koska se ei ole menossa ihan hirveän hyvää suuntaa. Niin, joo. Niin, ja siis, joo, sano vaan, jatka vaan, koska sä oot vieras, muuten me hypistään. E, mä vaan mietin sitä, että, et miten tota voisi jotenkin ratkoa, Ni, niin, niin koulutushan on aina perinteisesti aina tällä, että sillä voitaisiin ratkoa. Ja niin, että, että mikä nyt, kun on antanut jotain mediakasvatuksellisia tällöisiä oppitunteja raren, raren kautta niin se mediakasvatuksen tarve on tosi iso ja nimenomaan että että, että puhuttais noista asioista ja ja niin, totta kai tottakai on muitakin niinkö joku yksityisyyden suojaa ja kaikki tommoset asiat Mutta siis se on niin, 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 niin mä uskon, että toi olla ihan joku oma oppiaineensa. Vivoista. Pitäisikö näillä alustoilla olla jotkut käyttöohjeet? Tai tavallaan, niin kuin, <coughs> on niin kuin terms of service ja terms of use, mutta eihän kukaan niitä noudata tai lue. Niin pitäisikö olla sillä, että ennen kuin sä saat sen niin Twitterin käyttöön, jos sä käyt läpi jonkinlaisen tämmöisen perusmediakasvatusvideosarjan, Sitten se on oma kysymykset, että kuka määrittää, mikä on oikea tapa keskustella ja tehdä. Mutta ainakin voisi niin siiloa pois tämmöiset tietyt äärikäyttäytymiset, jotka ei ainakaan johda, jotka on joka tapauksessa melkein aina väärin. Mm. Niin. Mutta eikö säännöt niin säännö tavallaan luonnostaan... Niin. niin, okei, tot, niin. Jo, jonkun jonkunnäköinen tuommoinen voisi... Vois, mutta eikö kuin säännöt kuitenkin sääntöjä vastaan aletaan kapinoimaan? Ja sitten, et, niin, tai, et, niin et, varmaan. Et, et mä, mä, en tiedä, mä en tiedä, koska siis mun... mun Mä oon alkanut miettiä viime aikoina semmoista, ja se on itse asiassa niinku kans tullut tämän podin kautta, että, että, yksi tämmöisen niin syväluotaavan aidon kohtaamisen ja keskustelun riski on se, ja siis se ei välttämättä ole negatiivinen riski, mutta se on sinänsä niin kuin todellisuus, joka voi toteutua, ja se on se, että huomataan sen keskustelun jälkeen, joka on käyty täysin sovussa ja hyvässä hengessä, että hei, meidän mielipiteet onkin, ja meidän maailmankuvat onkin itse asiassa tosi erilaisia. Ja, ja me huomattiin, että itse asiassa, tai mä en tiedä millä tasolla Mä oon, mä oon sisäistänyt sen, mutta me puhuttiin Päivi Rassasen kanssa tässä niin podcastissa. Meillä oli hän vieraana, ainakin niin kuin mun osalta Päivi Rassan edustaa aika erilaista maailmankuvaa. Ja totta kai me löydettiin paljon yhtäläisyyksiä, semmoista niin kuin, niin kuin inhimillistä kosketuspintaa. Mutta sitten mitä tuli siihen, että miten me käsitetään maailma ja miten maailma ja yhteiskunta pitäisi organisoida, niin siitä löytyy, siinä löytyy aika paljon niin kuin erilaisuutta. Ja mä en tiedä, mikä on se työkalu, jonka kautta se erilaisuus voisi elää samassa tilassa tavallaan, ikään kuin. Ja kuinka, niin kuin, kuinka lähellä ö, toisiaan näiden eri niin kuin, maailmankuvien pitäisi elää. Sehän on tämmöisen niin kuin, liberaalin pluralismin yksi niin kuin, ö, ö, tota, ideaali, että että niin kuin erilaiset maailmankuvat pystyy elämään tavallaan vierekkäin. Ei välttämättä niin kuin aina pelkästään sekottuneena toisiinsa, mutta vähän niin kuin vierekkäin sovussa, tavallaan niin kuin omassa rauhassaan ja näin. Ja mä en loppujen lopuksi osaa sanoa, nämä on ihan liian isoja kysymyksiä mulle, että pystyisi niin kuin ratkaisemaan näitä tässä. Mutta mut, mut, niin mut ainakin musta tuntuu, että niin kuin tossa on jotain perää. Et, et sen, sen aidon kohtaamisen ja keskustelun riski on se, että me pystytään, me oikeasti tajutaan se, että hei, me nähdään maailmaa aika eri tavalla. Ja mun mielestä se on ihan fine siihen asti, kunnes se ei ole enää fine. Että se jonkun mielestä ei ole enää fine. Ja se, se on, se on huono impulssi. Mun mielestä sitä impulssia pitäisi alkaa kat niinku, kitkemään. Mä en tiedä, hän, että tässä toimitaan ei, tässä. Ei, ei keskustelu tarvi voittaa. <laughs> tai ihan jokainen keskustelu on väittänyt, niin. Se on ihan totta, että... niinku Miksi ei voida Just vaan käydä noin... keskustelua ja sitten todeta, että meillä on eri mielipiteet, mutta voidaan kuitenkin jotenkin ellei ole niin ihan syvää luotavia, luotavia, arvokysymyksiä, niin kuin ehkä loppupeleissä harvemmin Twitterissä on, siellä väitellään sitten jossain ihan muista jutuista, niin sitten voisi kuitenkin, niin kuin, ainakin ei tarvitse olla parhaita kavereita, mutta ei myöskään tarvitse hu huutaa su niin kurkku suorana toisille. Että varmaan siellä jossain löytyy se välimuoto, jossa voidaan <loppa> elää sit vierekkäin tai jopa, jopa niin kuin yhdessä. Niin, ää, ja se tuntuu paperilla niin helpolta, mutta sit se ei kuitenkaan... Niin kuin loppupeleissä sitä yhtään oo. Niin. Nää on tosi isoja kysymyksiä. Ehkä me voidaan palata niin minkälaista tähän videojurallismiin. <laughs> <laughs> siis ei, mutta nämä, nämä, on, nämä on asioita, mitä mun mielestä niin oleellisesti joutuu miettimään nykyään, jos tekee mediaa ja niin kertoo tarinoita. Koska tavallaan kun sä kerrot tarinaa, sä otat paikan siltä kentältä. Ja se kenttä on aina isompi kuin se ää, yksi tänän ääni itse. Ja musta tuntuu, että Sam Inkinen, itse asiassa maanantaina tuli jakso ulos Sam Inkinen, ja hän sanoi, että hän on tämmöinen niin 90-luvun juppi, 80-luvun juppi, niin tota, ö, siihen aikaan kuulemma oli paljon tärkeämpää kulttuurisesti olla oikeassa, kun keskusteltiin. Että se oikeas oleminen oli jotenkin itseisarvo. Että aina kun keskusteltiin, niin, niin siinä, niin, niin, no, niin, no mähän, nyt mä vaan toistan sitä, mitä mä sanoin. Oli tärkeää olla oikeassa. Kun taas nykyään, ainakin niin musta tuntuu, että meidän sukupolvi on enemmän vastaanottavainen kuulemaan eri näkökulmia asioihin. Oli ne sit niin kun, ja se, se oikeus on tietenkin siellä taist, taustalla, mutta niin mut, mut se, ottaa, se ottaa erilaista roolia kuin ennen, koska nykyään puhutaan siitä, että että ihmisten suhtautumiset asioihin on, on, on se, mihin pitäisi, mitä pitäisi kuunnella. Ja mitä pitäisi... Puhutaan ehkä, jos puhutaan niin pelkästään sosiaalisesta kanssakäymisestä, niin puhutaan ehkä tunneälystä jopa jollain tasolla, tai tuota, puhutaan empatiasta tai puhutaan tämmöistä asioista. Ja mun mielestä se on hyvä kehityssuunta tämmöiselle globaalille maailmalle, missä on erilaisia näkökulmia asioihin. Mm, todellakin. Varmaan moni on 90-luvun jälkeen käynyt Aika paljon psykoterapiassa ja, mm. ja tota, Oi, ymmärtänyt sitä kautta sitten, että, niin kuin, että ehkä se hyvinvointi on tärkeämpää kuin olla oikeassa. Et tota, ja, ja sitten myöskin se, että miten, miten sä vaikutat sun ympäristöön ja muiden hyvinvointiin. Ja, ja tota, mä uskon, että tai mä toivon, en niinkään usko, vaan toivon, että, niin kuin, että journalismi menee myös siihen suuntaan, koska välillä tuntuu, että, että, niinkö, että kyse on enemmän niinkö, ö, nokittelusta kuin semmoisesta aidosta tutkimisesta tai, tai siitä, että et, et pyrkimyksenä on välittää tietoa, joka voisi rakentaa tätä maailmaa johonkin suuntaan tai vaikuttaa niinkö, ö, vaikuttaa ihmisiin. Et, et jotenkin, Ähm, kun puhutaan aika usein just siitä, että, että, niinkö, että se medi- tai niinkö, että, että journalismi on rakentumassa niinkö henkilöbrändeihin ja, ja, siihen, että miten sä pystyt niinkö olemaan jotenkin nokkela persona, niin mä, mä en jotenkin, mä, mä uskon, että, niinkö, että, sekin kyllä on muuttumassa ja, ja ihmiset niinkö ymmärtää, että hei, että et ei, ei tässä ole musta kyse että et asiat on paljon isompi kuin minä mm. ja mun niinkö, tehtävää ei ole tuoda itseäni esiin, vaan, vaan, niinkö, vaan niinkö, ö, välittää tietoa. Kyllä. Miten, hei tämä saattaa ehkä kiinnostaa ö, mua ja vili. miten tota, minkälaista on kaupallinen rare sen jälkeen, kun noi uutisraivaa ja hillot loppuu? Ja mä en tiedä, kuinka yksityiskohtaisesti sä haluat alkaa avaa teidän niin kun, taloudellista tilannetta. Mä kysyn enemmän niin kun, teidän filosofiasta tämän kaiken ympärillä. Et, niin kun, miten te suhtaudutte siihen, että, että, että media jollain tavalla kaupallistuu jonkunnäköisen elinehtona? No kuitenkin se taloudellinen tilanne varmaan kiinnostaa, niin voin avata sitä sillä tavalla, että ei, ei palkan juoksu ei lopu ihan sillä sekunnilla, kun no, sen Sanoman, säätiön varat loppuu. Että, et, niinkö, meidän idea on ollut koko ajan se, että et meillä on tämmöinen, miksi sitä kutsutaan runwayksi vai mikä ihme onkaan, mutta niinkö, Meillä, meillä, on jo sitä ja me ollaan niinkö lähdetty niillä nimenomaan rakentaa sitä, että et niinkö, miten me pärjätään. Ja, ja tota, miten mä nyt kuvailisin? Ehkä niinkö, äh, se ansaintamallit on vähän niin kuin samoin kuin influenssereilla ja jollain elokuvaa mainostoimistolla. Ehkä semmoinen tietynlainen mashup, missä me kuitenkin tehdään niin kuin, ähm, sisältöi. me ei voida kutsua sitä journalismiksi, koska aina kun rahaa liikkuu, ähm, niin sä joudut kutsumaan sitä ähm, yritysyhteistyöksi vai mikä se, kaupalliseksi yhteistyöksi ja yes, mukaan. Mutta tota, ähm, kuitenkin meillä on ne niin samat samat periaatteet, että, niin, että me lähdetään tekemään vähän niin, yhteistyötä, jotka tukee, tukee meidän niin, arvoja ja sit sitä, että me halutaan tehdä journalistista sisältöä tai me halutaan tuottaa sisältöä, joka välittää jotain tietoa meidän niin, yleisölle, eikä semmoista niin, tietoa nyt, että hei, nyt on uusia teepaitoja myynnissä, vaan oikeasti jotain niin kuin, <tietoja> tietoa, mitä me voitaisiin välittää niin et, et tähän mennessä meillä on niin kuin, kaikki niin kuin, kaupalliset yhteistyöt on, on, ollut sitä ja se on ollut tosi siistiä, että niin kuin, me ollaan saatu asiakkuuksia, jotka, jotka tukevat sitä, sitä, mitä niin kuin, me halutaan tehdä. Se nice. on niin tohon suuntaan se niin parhaassa tapauksessa menee, että se ongelma tulee tavallaan sit siinä vaiheessa, just kun, kun tota, ää, media kasvaa paljon tai, tai kustannukset liikkuu ja sitten, tai niin kuin nousee paljon ja sitten sulla on sellainen tilanne, missä sä et ole saanut myytyä niitä on optimaalisia yhteistyökumppanuuksia tai joku yhteistyökumppani menee konkkaan tai lopettaa tai on korona tai mitä ikinä tässä nyt ollutkaan, niin, niin sitten niin kuin just ne kompromissitilanteet on varmaan ne vaikeimmat. Ja mekin ollaan pohdittu paljon, että niinku minka, miten pitkälle sä oot valmis menee ää, sen sisällön kustannuksella. Niinku oma arvopohjaa on niinku paljon vaikeampi vielä lähteä, ää, lähteä muuttaa, mutta sisältöön niinku se on ehkä se, mikä lähtee ekana. Että okei, voidaan mm. nyt tehdä tämä yksi juttu, koska ei tämä ole niinku niin, niin vaarallista, se on vain yksi jakso niinku 200 joukossa. Ei se, eikä se olekaan niin vaarallista. Se ongelma on varmaan sit siinä, kun näitä tilanteita alkaa toistua ja toistua, niin sitten ehkä se media menettää se oman sielunsa ja sen tarkoituksensa ja sen syyn, miksi se on ylipäänsä onnistunut niin hyvin. Ja, mutta sitten samaan aikaan tietenkin niin sitä voi tehdä ilman, että, sä, ilman, että jostain saa, saa jotain, ellei sitä, sitä, sitä harrastuksena ja sulla on sellainen tilanne, että sä voit tehdä sitä harrastuksena. Mutta nämä on tämmöisiä, mitä mekin pohditaan paljon ja, ja niin varmaan pitää just, mekin ollaan testattu eri kaupallisiin malleja, viimein mainoksia jakson alkuun ja, ja nyt niin kuin viime aikoina myös lähetty ja ollaan lähtemässä kokeilemaan myös vähän niin tämmöistä jaksokohtaista Niinku sisältöyhteistyötä, kaupallista yhteistyötä, missä nimenomaan tehdään sellaisia jaksoja, mitä muutenkin haluttaisiin tehdä, mutta sit joku on valmis tavallaan maksaa siitä, siitä kokonaisuudesta jotain. Ja se on, olisi niinku paras tilanne, koska jopa mainosten myynti siinä alussa on niinku, tuntuu vähän sille, että jos se pystyy välttämään, niin paljon kivempi vaan höpötellä siellä alkuun ja laittaa podcast päälle. Mutta tota, samaan aikaan sulla se realiteetti, että näin, näin, ne podit elää. Joo, ja, ja niinkö, um tämä on ihan kiinnostavaa nähdä, että et sit, kun meilläkin on tuommoinen, että et tuleeko meille se realiteetti vastaan, että meidän pitää ruveta miettimään niinkö mainoksia. Mutta tota, sen näkee sitten ensi vuonna. Hmm. Ja mä henkilökohtaisesti, äm, no toi on tosi kaksi että sä et niinkö, et, niin on. sä oot silleen, että et, joo, että Tuosta tulee paljon rahaa ja sit mä voin niinkö mahdollistaa sillä tosi paljon asioita, jotka tekee niinkö hyvää. Mut sitten samaan aikaan saat oot silleen et, joo, et no täs mä niinkö tuen tämmöstä kulttuuria, mitä mä en haluais tukea Ja niinkö ylläpidän sitä ja mahdollisesti niinkö kasvatan sitä. Ni, niin jotenkin... Noi on tosi siis vaikeita juttuja silleen niinkö että et välillä kun mä näen jotain toimittajia tai journalisteja, joita mä oikeasti arvostan tekemässä yhteistyötä tahojen kanssa. En nyt sano mitään nimiä tähän. Mut mä, mutta mut, tuli, mut tuli nimi mieleen, jota mä en myöskään sano. <laughs> niin, <laughs> mut, niin että mä, oon välillä silleen, että voi vitsi, että nyt mä oon vähän pettynyt, mutta sitten mä oon samaa mieltä, tai samaa aikaa niin, että mä kyllä. ymmärrän. Mä kyllä tajuun tonne, että, niin et me elätään eletään maailmassa, jossa ei, niin kuin, et, että et rahaa ei kasva puussa ja sitä ei ole äärettömästi. Et, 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 et jostain ne resurssit pitää tulla. Kyllä. Mä, mä ideoin, tota, meillä oli viime sunnuntaina äh, podituottaja Klaus Hietala äh, Isoropalta. Juteltiin tota, just näistä samoista aiheista ja mietittiin, että mikä olisi semmoinen niin ultimaattinen pitchi, mikä voisi sanoa kaupallisen yhteistyö, kaupalliselle yhteistyökumppanille siitä, että minkälaista, ja tämä on enemmän podin näkökulmasta, että niin mi miten voisi pitchata jollekin firmalle semmoisen, että hei, joo, kaupallinen yhteistyö sopii, jos te tuotte jonkun edustajan teidän puolelta, joka pystyy tulemaan keskustelemaan ihan mistä tahansa, niin kriittisestä näkökulmasta kuin tahansa, vaan ö, ja sitten me, me laitetaan se keskustelu ulos sel, sellaisenaan. Ja se olisi niinku se unelmatilanne, missä niinku se sisältö ei millään tavalla, ö, mä en tiedä mitä sana käyttäisi, korruptoidu siitä, tota, niin kuin siitä vastikkeesta, sitä rahallista vastikkeesta, öö, mut, mutta on tosi vaikea yhtälö käytännössä, koska mä en tiedä, miksi kukaan haluaisi niin kuin lähteä mukaan semmoiseen, ellei joku tavallaan tajua sitä niin kuin syvempää tarkoitusta sen pohjalla. Eli niin ei jo, joku näe niin kuin jotain itseisarvoa siinä, että näitä niin kuin, syvimpiä niin kuin, kiintopistetään kysymyksiä ja jollain tavalla kriittisesti niin kuin, tarkastelemaan niin kuin, ulkopuolisen silmin. Moni on, mä, mä voin niin kuin, hyvi, hyvistä syyn kuvitella, että miksi moni pitää semmoista haavoittuvaisuutta, tai miksi joku moni arastaa semmoista haavoittuvaisuutta, että miksi ne ei haluaisi lähteä messiin semmoiseen. Mä uskon, että pian noissa lafkoissa on semmoisia viestinnän osaajia, jotka tajuu, että, niinkö, että ei kannata... Niinkö yrittää kusettaa nuoria, koska ne, niinkö, ne, mm. kyllä taju, ne näkee viestinnän läpi, niiden oman yrityksen viestinnän läpi. Et se kannattaa se viestintä kääntää silleen päin, että et ollaan mahdollisimman avoimia niistäkin asioista, jotka ei toteudu mm. hirveän kestävästi. Ja niinkö, et, et avataan se keskustelu silleen, että hei, tämä on tämä tilanne, me kyllä haluttaisiin muuttuu. Ja, ja niinkö ymmärtää sen arvon, että et tämä meidän yrityksen brändi voi vahvistua jopa tämän kautta. Että niinkö, et niinkö tämän avoimuuden kautta ja sen niinkö kautta, että et me niinkö osoitetaan sitä halua muutokseen. Kyllä. Ja tavallaan sitten musta meilläkin on näköinen vastuu niinä nuorina, joista tässä esimerkiksi puhutaan, olla niin kun antaa hyvä vastapallo tavallaan tuollaiselle aloitteelle. Ja se ei totta kai tarkoita sitä, etteikö saisi olla vihanen asioista, josta on, syy, josta on syytä olla niin kuin jopa vihanen, mutta mut tota, mut että se itse keskustelu voitaisiin käydä mahdollisimman tehokkaasti, tai yhtä hyvin, tai aidosti, tai mikä ikinä, mitä adjektiivi haluaa käyttääkään. Niin kuin, et, ja tämä on, on ehkä tämä... Niin mikä on ultimaattinen podi? Mikä on paras mahdollinen keskustelu, minkä sä voit käydä? Tämä on, on sit enemmän taitokysymys, mä luulen, mm. myös lähestymistapa lähestymistapakysymys. Mutta mä näen, mä näen tuossa vaarana, että jos tuollainen tapa viesti yleistyisi ja se voisi olla niinkö, meidän kaltaisille toimijoille esimerkiksi tapa tehdä rahaa mm. tai niinkö, liiketoimintaa, niin siinäkin mä näen sitten semmoisen, että hei, että sit... sit Pitää nähdä sen läpi, että mistä, mistä asioista yritykset on valmiita olemaan vähän niin pahoja ja miltä asioilta se sitten vie huomioon. Koska niin jotenkin, äm, mitä me tehtiin esimerkiksi viime kesänä, semmoinen Fortum-keissi, Fortum missä me keskusteltiin oikeasti tosi pitkään Fortumin kanssa. Ja niin kuin, äm, opittiin siitä, siitä heidän yritysviestinnästä ja vähän niin kuin ylipäätään. ja Sitten kun mentiin syvemmälle ja syvemmälle ja, ja niin kuin seurattiin sitä, että millä tavalla niin uh, Fortum viime syksynä esimerkiksi viesti itsestään, niin mä oon vähän sillä lailla, niin että hehän teki tämmöisen, niin kuin, mistä me just puhutaan uh, Neloselle. Ja, okay. ja sitten niin, niin, Riku Rantalan no, kyllä, kanssa, just, just. Että he niin avas oven silleen, että, niin kuin, että keskustellaan vaan vaikeista asioista. Mutta sitten tämä homma tapahtui just ennen kuin se uusi Uniper. strategia joo. Uniperin kanssa joo, kyllä. tehty strategia tuotiin esiin. Ja nyt niin kuin, en mä, mä oon googletellut, että, niin kuin, että millaisia mediaosumia se on sit saanut se strategia, joka ei ole tyydyttänyt esimerkiksi. No, esimerkiksi WWF on sanonut suoraan, että ei tyydytä meitä. Että on niinkö yhtä tyhjän kanssa suurin piirtein. Niin, niin tota, se ei nostattanut niin paljon älämölöä, mitä sen olisi pitänyt. Sen takia, että ne onnistuivat shiftaa sen fokuksen. Ja niin. ihmiset jo kyllästyivät. Et mua, mua pelottaa, että sit tässä voi... <coughs> niinkö, koska niinkö, kuitenkin niinkö yritysten viestintä on strategista ja, ja ne tietää, että milloin kannattaa puhua huonoista jutuista ja milloin niin kuin, saada se huomioon, ja milloin ei, niin, niin tämä on vaan sit se, että, niin kuin, että mikä on vaarana, että siitä hyödynnetään niin kuin, medioita tuommoiseen. Niin, eikä tämä liity vain yrityksiin, tämä liittyy mihin tahansa muuhun ideaan, mistä voi keskustella. Öö, et mm, niinku, politiikkaa, et, et se, ihan kaikkea. Se, kyllä, se edellyttää vaan sen, että se vastapuoli on vilpitön. Mm. Et, niin oikeasti. mä, mä että meillä, meillä, tulee seuraava jakso vastaan, eikö Valvili? Joo, Kyllä. Niin, tota, meidän pitää alkaa äh, laittaa hanskat tiskiin. Mä en tiedä, mitä vielä kuvataan. Opissa, <laughs> onko se sanonta? Pillit pussiin. Pillit Alkaa laittaa hei, kiitos Orna, että sä tulit. Tota, mun mielestä tämä toteutui, toteutui hyvin tämmöisenä keskusteluna ja olisi kiva jatkaa tätä. Tota, tervetuloa milloin tahansa uudestaan ja hoidetaan, hoidetaan miitti. Joo, kiitos. Kiitos, että sain tulla. Kiitos sulle ja kiitos kaikille katsojille ja kuuntelijoille. Kommentoikaa, että en tiedä mitä. Kommentoikaa vaan. Ottakaa kanava tilauksia. Nähdään ensi jaksossa. Moi moi. Moikka. moi. moi.